Tervetuloa munkin puolestani tänne Kulttuurihistorian seuran avajaistapahtumaan ja siihen liittyviin seuran uuden julkaisusarjan julkkareihin. Mä olen onnellinen ja otettu siitä, että Kulttuurihistorian seura on päättänyt aloittaa uuden julkaisusarjan julkaisemisen ja mä olen päässyt sen julkaisusarjan ensimmäiseksi kirjoittajaksi. Eli mun graduni pohjalta julkaistu teos on nytten teillä käsissä. Minä en ole sitä itse vielä nähnyt. Jännittää miltä se näyttää. Kiitoksia oikein paljon seuralle siitä. Ja paljon lisää kiitoksia näin kronologisessa järjestyksessä. Ensinnäkin Hannulle koko mun gradutyöni ohjaamisesta aina tuolta graduseminaarista alkaen, ideapapereista alkaen ja sen katsomisesta ja neuvoista ja avusta koko työn loppuun saakka. Sen työn kirjoittamisen aikana mulla on ollut ilo ja kunnia hyödyntää itseäni viisaampiani ystäviäni ja saada paljon kommentteja. Kiitokset Ilkalle, Heikille ja erityisesti Kukkikselle, jonka 100 kommentit ja oikoluku on kyllä pitänyt kirjan, joka teilläkin nyt on käsissänne, suomenkielisenä sen sijaan, että se olisi vaan täynnä pitkiä sivulausejonoja ja saksalaista sanajärjestystä. Sitten kiitokset Marjolle työn tarkastamisesta graduvaiheessa ja tuplakiitokset siitä, että jouduit sen lukemaan vielä toisenkin kerran, kun siitä alettiin tätä kirjaa taittamaan. Siinä yhteydessä kiitokset myös Anulle tähän tarkastukseen osallistumisesta ja vielä erityisesti Marjolle siitä, että näit, että mun tekstini voisi olla tällaista, mikä arviossakin luki, julkaisukelpoista. Ja sitten kun mä kävin kysymässä, että mitä tämä niin voisi tarkoittaa, niin siitä, että olit sitten sitä mieltä, että tämä on teksti, joka kannattaisi jossain julkaista, sillä ei vaan oikein ole mitään sopivaa julkaisufoorumia, mutta sitten otit aloitteen ja ehdotit sitä Kulttuurihistorian seuralle perustettavaksi. Ja nyt sitten kun seura päätti tähän työhön ryhtyä, niin vielä lisää kiitoksia. Kiitokset Juhanalle ja Helille sekä tämän koko sarjan ilmeen taittamisesta, eli että erityisesti tämän mun teokseni taittamisesta. Mä olen pahoillani, että teitte sen virheen omasta puolestanne, että otitte mut mukaan tähän taittoprosessiin. Olisi varmaan ollut paljon helpompaa, kun en olisi saanut näppejäni siihen, mutta kiitokset siitä, koska taittaminen on minusta erittäin kivaa. Onneksi ette kuitenkaan päästäneet mua mukaan fonttivalintoihin, se olisi ollut loputon suo. Kiitokset myös Mikalle, joka auttoi mun kansikuvavisioideni taittamisesta lopulliseen muotoonsa ja toivottavasti ne hienona teillä siinä sitten uutuuttaan kiiltää. Siellä teillä onkin nyt sitten Herodotoksen ja Thukydideen tällainen veistos käsiteltynä muotoon, jossa he eivät vain katso toisistaan poispäin, vaan eri sävyissä ja erilaisilla ilmeillä katsovat eteenpäin samaan suuntaan. Mun mielestä se heijastaa hyvin sitä, mitä tämä työ ainakin mulle itselleni paljastanut Herodotoksesta ja Thukydideestä. Ehkä sitten pari sanaa voisi sanoa tästä itse kirjastakin. Siinä käsitellään tosiaan Herodotoksen ja Thukydideen historian kirjoittamista sellaisessa asetelmassa, jossa heitä verrataan toisiinsa, mutta myös heidän omia ideaalejaan verrataan heihin itseensä. Eli mä olen tutkinut sitä, kuinka kumpikin asettaa itsellensä ne kirjoittamisen ideaalit, joidenka mukaan historiankirjoitusta heidän mielestään tulisi tehdä, mikä on arvokasta, mikä on muistamisen arvoista, ja sitten verrannut näitä ideaaleja siihen, miten he itse niitä noudattaa ja toisiinsa. Tässä on paljastunut paljon eroja, mutta myös paljon yhtäläisyyksiä. Osassa tutkimuskirjallisuutta ja hyvin suuressa osassa tämmöistä populaarimpaa kirjallisuutta, lehtikirjoituksissa, oppikirjoissa ja muualla edelleen Herodotoksesta ja Thukydideestä annetaan sellainen kuva, että he olisivat ikään kuin toistensa vastakohtia. Ovathan he eräänlaisia alkupisteitä eri historiankirjoituksen traditioille. Mutta kuitenkin
kun lähemmin tarkastelee, käy ilmi, että he jakavat paljon näitä myös ideaaleja ja ennen kaikkea toteutustaan. Ideaaleista voisi sanoa sen, että kummankin totuuskäsitys on loppujen lopuksi hyvin samanlainen. Kumpikin näkee kirjoittamisen tehtävänä totuuden paljastamisen, tällaisena valon tulemisena, näyttämisenä, tällaisena kätkettyjen asioiden ja tosiasiallisten syiden paljastamisena. Ja sitten kun mennään itse toteuttamiseen, niin yhtäläisyyksiä on vielä enemmän. Thukydides nuorempana kirjoittajana lainaa paljon Herodotosta sekä suoraan ihan sanavalintoja myöten, että teemoja, että esittämisen tapoja ja niin edelleen. Muuten mä tässä työssä on tarkastellut myös heidän käsityksiään totuudesta, ajasta, uskonnosta ja monista muista tällaisista ilmiöistä. Näissäkin näkyy myöhempien tarkastelijoiden vaikutus siihen, että minkälainen kuva meillä heistä on. Esimerkiksi jos myöhemmät tarkastelijat tekevät tiukkoja jakoja uskonnollisiin kirjoittajiin ja ateistisiin kirjoittajiin, ne hirveän huonosti heijastaa sitä, minkälaista Herodotoksen ja Thukydiden kirjoitus itse asiassa on, koska heidän aikanaan uskonnollisuus oli erilaista. Mä oon itse yrittänyt tässä työssä pitää sellaisen Heideggerin ideaalin mielessäni siitä, että näitä esisokraattisia kreikkalaisia kirjoittajia tulisi ensisijaisesti tarkastella heidän omilla ehdoillaan, heidän omassa ympäristössään, jotta paljastuisi heidän kirjoittamisensa oikea luonne mahdollisimman rehellisesti tälle kirjoittajalle ja hänen ajalleen. Mä toivon, että te pidätte tästä kirjasta ja kaikki teistä ostaa sen tai vaikka ostaa monia kappaleita ja ensimmäinen painos menee äkkiä loppuun ja toivotan teille oikein ihanaa kulttuurihistorian seuran avajaisjuhlaa sinne kauniisiin Rinkkalan pihan maisemiin.